Tässä meillä on ehdokas Mauno Vanhala numero 74 ja mitkä olikaan teidän prinsiipit, pääperiaatteet näihin vaaleihin? Minä olen lähtenyt tänne ammattilaisena ja ajamaan ammattilaisuutta pikkasen tänne politiikan tekoon siinä mielessä, että pitkän linjan terveydenhuollon edustaja haluaa viedä sote-ratkaisun maaliin ja sillä tavalla nimenomaan, että se palvelee meidän köyhää väestönosaa, 900 000 köyhyysrajan alapuolella elävää, ja on vaarana, että sote-ratkaisut, jotka tehdään kaikki ne palveluseteleineen ja yksityistämiseneen, johtavat edelleen yhteiskunnan eriarvostumiseen ja siihen, että köyhä osa ei palveluja saa. Meillä on paha ongelma myöskin tämä terveyskeskusmaksujen perintäsysteemi, eli ne menee hyvin nopeasti perintään ja ulosottoon, ja tästä on seurannut maksuhäiriörekisteriin yli 200 000 suomalaisen nimi. Nämä suomalaiset ovat sitten vaikeuksissa saada asuntoa, puhelinta tai minkäänlaista, jopa työpaikkaa. Tässä pääprinsiipit. Kyllä, kiitoksia paljon ja onnea ja menestystä tuleville viikoille ja äänestykseen. Kiitos.